No niin, tervetuloa tähän ottelun jälkeisen mediatilaisuuteen. Paikalla molempien joukkueiden ykköspalkitut pelinjohtajat ja tuomariston edustajat. Aloitetaan ensin pelaajista. Ellen, onneksi olkoon aivan huiman hieno ulkopeli tänä päivänä. Siinä on tuo ottelun alla ollut ukonilma, niin paljon säikäyttä. Ei. Joo. Teillä on nyt tällainen Kakkois-Suomen turnee tässä menossa, ja jos tuossa nyt katselin, niin se taitaa ottaa tätä B-tyttösarjaa yhtä lailla tässä. Joo. Joo, kyllä. Ei tämmöinen otteluruuhka yhtään säikäytä tai tunnu missään käsittelyä. Ei, tähän on totuttu jo. Tämä on normimeilinki. Joo. Joo. Ja kiitos ja onneksi olkoon hyvästä pelistä. Kiitos. Kiitos. Yhtä lailla. P-tä mennään ja sitten pelataan ykköstä kaikkea. Ei se sinunkaan jaloissa näytä painava paljon, että erittäin hyvää etenemistä ja lyöntikin oli tänään kohdalla. On nyt sulkaa. Kiitos. Miten tämä kahden sarjan yhdistäminen sinun omasta mielestä on onnistunut? No tosi hyvin, että meillä on selkeät kalenterit Luostarisen Tommin kanssa tehty, mikä pyörii nyt sitten Joonalla ja Jerrylläkin ja sitten toki meidän B-tyttöjen valmentajalla Oskarilla. Et sieltä valmentajat näkee, että missä on milloinkin ja nyt toki lähdetään suoraan ajamaan kotia ja maanantaina sitten B-tyttöjä. Taistellaan siellä sitten playeripaikasta Viinijärveen vastaan, että sielläkin on paikalliskamppailu, että saa nähdä nyt miten käy, mutta siellä kärkenen, niin kyllä tämä vähän painaa, mutta viime viikolla 3 peliä, nyt taas täällä, kiva olla takaisin. No niin, olisikaan se, että tässä on niin sitten tuleva vastustaja siellä P-tytössäkin vielä, niin aikaisemmin tahtoitte, niin pääsette uudestaan matsaamaan. Voi olla. Saa nähdä, miten me eka pärjätään, kun pitää tuonne puoliväliin eri eka pelata. No niin. Hyvä. Kiitos ja onneksi olkoon hyvästä pelistä. Kiitos, että tytöt lasketaan teidät tuon loppuun. Kiitos. No niin. Ja Porin pelijohtaja Lauri Uurasjärvi, niin kommenttia tämän päivän pelistä. Pohjana taisi on niin olla sillä tavalla, että kun ennen peliä katselin taulukoita ja miettii, että Jyväskylä taisi niin jäädä joka tapauksessa taakse, että niin sarjapaikka on valmis ja tämä ykköspesis on taputeltu pari pelin jälkeen sitten teidän osalta. Oliko täällä jotain vaikutusta lataukseen tai mihinkään ennen peliä? No ei ollut vaikutusta ja taitaa olla itse asiassa niin, että pinna tarvitaan, että on ihan saletti paikka, ettei tarvitse karsia. Kyllä sitä pinnaa vähintään lähdettiin hakemaan täältä reissulta. Joo, eikä todettu voittojen määrässä teillä on niin kuin enemmän tasapisteessä sitten niin kiinnittänyt, mutta en nyt sitä niin tarkasti. Kannattaa ottaa se yksi piste varmoin vuoksi, niin ei ainakaan siinä. Joo. Mites tällä keikalla lähtikö teillä nyt ihan täys normi miehitys tänne kahden pelin sarjaa, niin tänne Kakkois-Suomeen matkaan? No suurin piirtein 15 ollaan lähdetty reissuun, mutta melkein kaikki mukana. Joo, hyvä. No toivotaan, että huomenna sitten se pinnakin tulee siitä ja varmistuu siitä ja sitten sarjapaikka niin taas. Mites B-tyttöjen osalta, millä tavoitteilla mennään eteenpäin siellä? No nyt täytyy suoraan puoliväliä paikkaa ei ole meilläkään, että täytyy sekin pelata aika alle, mutta välierä on tavoitteena niin kuin ensisijaisesti ja sitten sen jälkeen mennään sarja kerrallaan, kunhan vaan päästään. Siinä mielessä peliä vaikka tämä ykkössarja päättyisi sitten ehkä tässä tapauksessa onnellisesti tähän näin, niin pelejä riittää sitten? Joo, kyllä riittää. Se on parempikin, ettei tarvitse enää karsia siihen päälle. Joona, onneksi olkoon voitto jälleen. 1-0 voitto, se riitti varmistamaan nyt sit pesäysien osalta, että tuo nousukarsinnan ensimmäisessä vaiheessa on kotietu. Eli ensi lauantaina on sitten ensimmäinen se peli, mutta sitä ennen olisi vielä tuossa Janakkala vieraissa tätä runkosarjaa, mutta tämän päivän pelistä kommenttia. Voitto hyvä, muuten aivan järkyttävää. No, en sano rumasti, mutta kyllä tämä nyt meni pitäisi vähän kehittyä tämän homman, mutta kyllä myö nyt otettiin taas pakkia ja kelaillaan varmaan tätä peliä jonkun verran. Ihan valmennuskiin niin oli
huono peli, mutta voittoon varmaan pitää olla tyytyväinen. Sillä tavalla en nyt kävisi veitseen hakkaamaan siuselikään niin tältä puolelta kyllä silleen, että kyllä tänä päivänä paljon voi kääntää hyvääkin, että kyllä tuossa ulkopelissä niin edelleen oli paljon hyviä aineksia, paljon hyviä suorituksia tuli ja kuitenkin nyt oli vähän muutoksia kokoonpanossa, mutta siitä huolimatta niin ne muutokset ei ainakaan näyttäytynyt mitenkään, että ne olisi ontunut, että esimerkiksi Saramoilaiselta tänään ensimmäistä kertaa tänä kesänä tuolla postilla erinomaisen hyvä peli. Joo, kyllähän oli tänään meidän paras ulkopelaaja ja ne hommat, mitä eilen reenattiin esimerkiksi ulkopelin suhteen, niin niissä me oltiin hyvin, mutta sitten taas kun ollaan vähän kauttaaltaan heikkoja, niin sittenhän siellä tuli ihan järkyttäviä nukkumisia. No, joo. Eli kovempi rajuilma tarvitaan kuin tämän päivänä siihen, että porukka on hereillä pelissä. Tämä pitää varmaan huutaa enemmän taas. Selvä. Niitä huutoja odotellessa. Kiitos paljon ja oikein hyvää alkavaa syksyä ja toivotaan paljon pelejä molemmille joukkueille jatkossa. Ja kiitoksia tuomaristolle hyvästä työskentelystä. Kiitos.